Käkkää vaan teillekin, käkkää vaan teillekin, käkkää vaan teillekin. Jep. Naps. Täällä me ollaan tossa niinku vähän niinku aika pitkästä aikaa tässä. Eiköhän mä tästä sitten pysty niinku aloittaa tästä tää peli tälleen. Tästä lähtee. Hei mitä? Me ei pystytä Me aloittaa, ollaan kato. Eiku, me ollaan täällä jo. Me ollaan täällä. Oho. Me päästiin jo Ineen. Ai joo, Päästiin jo kato. Ineen tänne hommaan. Kartti. No niin, tässä piti, joo. Kartista tässä pystyy ottaa. Mites se? Kato, vitsi mitä ärsyttävää. Vitsi mitä ärsyttävää. Vitsi mitä ärsyttävää. Ei sitä voi. Ei Sitä, sitä voi. niin. Ota, nosta se ja heitä mun alle. No. Sun pitää ottaa sieltä sivusta ja jop. Oho, kato. No niin. Nyt mä jäin tänne. Ui, kato. Kato. Mitä? Mitä? Testaa säkin tota. Tää pystyy vaan pomppiin tässä päällä. Onko nosta sen päälle? Paikoilla. Mikä tää on muuten? No tää on vaan joku viinakeisari perse. Tää on vaan joku viinakeisari perse. Tää on vaan joku... No, eiköhän menty. Lähde vetää. Lähde vetää. Lähde vetää, kärry, lähde vetää. Kato. 10 tonni heti alkuun. Me Oho. saadaan heti. Niinpä, mä muistan, kun me oltiin tässä kohtaa viime kerralla. Vitsi, mitä ärsyttävää. Joo, viedään itse asiassa tää suoraan tonne. Naps, me ollaan niin hyviä tässä pelissä, että ei mitään. Eikö mehän saatiin tää heti tehty, niinpä muuta. Niin. Easy roundi. Saadaan, eiku, perse. Easy roundi. Mitä Se oli siinä. Se oli siinä. Tänään mä heitän vielä, Joo, heitä äkki. mä heitän vielä extra. Ui. Vitsit, loading screeni. Ui, pellet! Pellet. No niin, ja loading screen sieltä Mitä pamahti. noit tekee? Niinpä. Vitsi mitä häliöt. Mun letsynken akkele missen varmaan. Ei se haittaa, mä löin niitä. Mä löin ne pois. Täydellistä. Pois. Kato, ne ei enää oo täällä. Noniin, Ääliöt. täällä on shopissa. Ääliöt. No niin, nyt meillä on se 10 tonni. Ei kannattais ottaa tää strength upgrade, me pystytään niinku isompia. Just noita 10 tonni, me pystytään helposti vaan työntämään. Niin pystytäänkin. Mutta onks ne todella, kato, onks ne niinku sellaisia kallareita? 6 keilaa. Ai, Saatais vielä staminat siihen päälle. joo. Nice. No vitsi mitä ärsyttävää. Tai itse asiassa me voitais kyllä ostaa monsterin persettäjäkin tosta. Tällainen niinku stun perse. No niin. Paljon se olikaan tää? Näin. Strength 6 6 kiloa. kongo. Kongolainen persikka. Mut kumpi Naks. ne stamina perseet vai sitten stun? Tai no itse stamina on kyllä aika turhaa kun periaatteessa. Tai en mä tiedä. Onko se sillä? Sitten tulee vaan 10 pelleä lisää. Päästä juokse pidemmälle. Niin. Kumpi? No, voitais tappaa monsteri. Tai jos voitais niinku juosta sitä hetken. No, kumpi on parempi, otetaan vaan. Oi vitsit! Mä juoksen suoraan sen päälle. Ota naatti. Se on niinku Hei, tuolla on 4 tonnia. Miinus 4 tonnia. Tänne on tullut energipersen mukaan. Me saadaan kaikki nyt. Ui! Oi persi. Oh, let's go. No ei se mitään, silmät on vähän roudis. Mä en tiedä mitä toi meinaa, mutta ei sillä mitään. Ei Loadingi. Joo hei, jengiläiset tosiaan, kaikki niinku, jotka kattoo niinku YouTubea ja kattoo meidän näitä videoita. Niin ne vois kertoa ne jengiläiset kommentteihin. Oho, jätkä vetässä. Kommentteihin Ops. niinku. Vois Me vetästä. näytetään tässä näin. Joo! Sä vaan kato, sun silmät vaan kattoo tää naatti. No niin, kommentteihin vois kirjoittaa niinku mitä pelejä meidän pitäis pelaa, eikö? Ai joo. Just näin. Mut jep, joo. Mut mä näin muuten asetuksista. No me lähettiin jo. Tuo asetuksista oli jo täältä pois. Grain off. Grain. Kaikki pois. Graph. Sitten glitch loop. Mikä sitten, Joo. oisko toi pixelation, senkin varmaan pystyy ottaa. Small. No niin, kato! Pixelation! Toi jo... Kato! Se näyttää paljon paremmin. Niin näyttääkin. Vitsi, me ollaan oltu pellejä, kun me ollaan pelattu ilman. Laita kaikki pois, tää näyttää paljon hyvältä. Laita vaan kaikki. Mäkin näin just semmosen joku video, että Mitkä niinku? laittaa kaikki pois. Ihan kaikki. Siis tosta...
Motio-blurris tohon glitchluin kaikki pois. Täytätte paljon hyvältä. Paljon hyvältä. Paljon hyvältä. Joo, tää Ota nää. nyt on kyllä hyvä näköinen peli. Aps. Oho, Oho. Törmäys. jep. Täällä on. Tää kyllä on ollut tähän mennessä ihan hyvän niinku peli tää peli. Oh. Tää on niinku ollut peli, niinku tässä pitää niinku pelaa vähän niinku, just niinku Demmeroida. silmiä pitää. Crown, mä löysin Granny. Grand Canyon, mä löysin Timantin kanssa tuolta. Vois vaan joskus vetästä tän peli. Maailman ennät. Ui, no niin, ja sinne meni kaikki. 3 tonnia meni sinne. Ei, itse näin. On ja sinne. Pitää olla varovainen näin kanssa. Tästä oppii tässä samalla kun näitä paskiaisia rikkoo tässä. Kato, auki. Tässä ylhäällä, kato. Tässä ylhäällä on 2 näitä. 2 tonnia. Joo, mä just kattelinkin, että mitä siinä oli. Mä en tiedä. Kuulit Oho. Pelle ääni. Pelle teki ääni. Joo, mä näin video, jossa klikkaat se 3 kertaa niin se räjähtää. Oho, Se pystyy käyttämään ehkä sitten. Pidetäänkö systeemi? Ei paljon meillä on muuten rahaa. Ei ehkä kannata, siinä menee aika paljon rahaa. Okei. Meillä on melkein jo tarpeeksi persettä. Pes kuvaakas. Nooni. Tuli kunnon kamat messi. Mä löysin kunnon kamat. Tossa on tonni. Sitten täällä on lisää. Vie vaan kärryjä sinne. Niin mä tuon kamaa perässä. Itse asiassa mä tuon tän nopeasti. Venää hetki. Tän jälkeen voit viedä kärry. Kun on laittanut tän silmäpussiin. Noniin. Noin, 12 tonnia. Vitsi miten ärsyttävää. Ja täältä tulee lisää. Ei hitsiläinen. Täydellistä. Ja täältähän tulee lisää. Vitsi miten ärsyttävää. Voi vitsit. Ärsyttää. Onneksi mä tässä viikonloppuna ostan uuden mikin tässä, niin rupee kuuluu niinku paska nopeampaa. Oho, kato suoraan meni kärriin. Eikö mennä sit mennään ettissä. Kuljeta kärryy samalla kun mennään ettissä. Otetaan tavaroit messiin matkalta. Oho, kato sä pystyt kävellä sen päällä. Naps. Mitä? Jätkä pystyy vaan ajaa. Siellä ei oo mitään. Oho. Minä vähän peruutetaan. Oho, kärryä mennä mahtuu. Oho. Ei se mitään. Pieni probleemi. Täältä kun mennään, niin pääsee eteenpäin. Täältä joo. Oota, täällä on vähän näitä. Joo, sä oot kattonut täältä. Nice. Vitsi mitä ärsyt. Mä en tiedä. Täällä on iso mesta. Oho. Varmaan monster. Ui! Oho. Varo. Oi. Juokse. Saiks se? No niin. Ei hitsiläinen. Sun ääni ei oo ikinä ollut möreen. Entä jos mä otan sut? Niinku, pystyks mä... Nooni. Miksi mä en pysty muuten kantaa sua? Eikö nyt? Ei pysty. Oho. No kohta se lähtee kumminkin. Pistä nyt kalaa perse. Vitsi tuo ärsyttävä ninni. Tuo on niinku minni. Pistä heidää mua, koita heidää mua. Ai mitä? Oota. Koita heidää mua mitä. Mä en saa selvää. Oho. Heitä mut. Hei. Oho, kato, Pelle lähti. Kala-idiootti. Se lähti jo. Jep. Mä sanoin, 500. että ois koittanut heittää mua silleen, että se kuolee niinku. Niin. Mä koitin, mutta mä yritin nostaa sua. Mä en saanut sua nostettua. Ui. Vaasi. 6 tonnia. 6 tonnia löytyi. Mä mäkin auton vähän. Joo. Vitsi mitä ärsyttävää. Oota. Ei, vähän viellys. Jep. Mä tässä yritän. Noin. Ei mitään. Sitten tolleen alas. Noin, päästiin. No. Ei se täydellisesti. Meillä on tarpeeksi rahaa.
Meidän pitää vaan löytää toinen pelle. Noita veissä vaikka pieniä palloja. Niin. Niin kuin ne olisi jotain pieniä viskan pellejä, kuin mitkä johti Varo, sinne. varo, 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 varo. Pelle. Mennään. Mennäänkö? Siellä on uutta aluetta. Otetaan kärry aina mukaan. Niin täällä on vielä yksityisalue täällä. Siellä on... Ai missä? Yksi huone. Joo, siellä on. Mut siellä ei oo sitä ainakaan sitä. Nice. Ei oo mitään. Mä rikon se seiskin. Niin. Se ove vai sit? Joo. Nice, kato. Rubbu. Vielä katoo Vitsi. Joo. Ei täällä oo. Oho! Mä olin lähtemässä, kun mä ajattelin, että siellä ei oo mitään. Täällä on vielä yksi juttu. Nois, vitsi mitä ärsyttävää. Me ollaan ihan paskassa kunnossa nyt. Täällä on vielä yksi venä. No. Tätä tavaraa tulee niinku Pohjois-Amerikasta. Oho. Oho. Mä en tiedä mitä Pohjois-Amerikasta tulee. Mä en tiedä miksi mä sanoin silleen, mutta mä vaan sanoin. Tästä pikku käännösperse. Sitten. Naps. Eiks tuoltakin ei päässyt? Oikealta pääsee. Jop. Sitten vasemmalle. Täällä se pelle paskakala oli. Mut ei se mitään. Tässä varmaan paljon luuttia tässä lähistöllä. Jätetään kärri tähän. Täältä myös päässä. Tuolta olisi päässä. Ai joo. Meillä on nähty monta. Ei täällä muuten se oli viime kerran. Mä muistan kun me oltiin täällä. Täällä on se paska juttu. Vaasi melkein lillahti. Ei. Täällä on varmaan... Oota vaasi melkein tulee. Ei tuu. Vitsi mitä ärsyttävää. Kun me ei saada tätä läpästyä. Voi vitsi. Tää meni tää eka peli ainakin ihan hyvin nyt. Jos, paitsi nyt kun me mennään takaisin, me varmaan kuollaan tossa matkalla vaan. Voi vitsit. Varo. Tota mä en oo nähnyt ennen. Mä katsoin video, että toi on niinku, toi on pahin näistä kaikista monstereista, toi on vahvin noista. GG. Se tulee tänne. Nää tänne alas. Se on paikalla. Se niinku lyö sillä miekalla, sit se niinku vetää meitä. Se niinku melkein one shot pari. Oho. Tuleeks se ees? No mä kato. Tulee. Oi persikka. Toivottavasti ei kuolla nyt. Joo. Toivottavasti ei kuolla nyt. Oi vitsit. Heti kun katon tässä. Ei, nyt se on lähtenyt. Kato, nice. Se oli äsken tässä ihan ovella. Oho. Mennään varovaisesti, koska se voi... Mennään. Se on siellä. Niin. Ota. Se on toinenkin. Niin onkin sinun kala. Ei se tuu. Kala tuli sieltä vaan. Ei se kaatu. Se kala on tossa ovella. Se tulee. Ei kun ei tuu. Se vaan pyörisi. Pelle. Pelle vois lähteä jo. Olla vaan ihan hiljaa, sit se ei huomaa meitä. Ghost is clear. Ei ota. Kato. Heti kun se kuiskaa, sit se kääntyy tänne. No niin. Mennä äkki, mennä. Mä oon kuollut. Mä oon kuollut. Eiku...
Joo. Täällä ollaan. Takas ollaan täällä. Nyt pitää vaan venää seuraava kundi tänne tulee. Otetaan tästä tällainen mukaan. 6 huntia otetaan tästä mukaan. Mä en tiedä onko täällä mitään niinku merkitystä, että mä otan tän tänne. Me ei sakkaa. Mä lähettiin. Hei! Kuulu voissi. Noni. Naps. Kuuluuks ääni? Ei. Naps. Ei. 27 tonttua. Vitsi miten ärsyttävää on. Vitsi miten mistä on ärsyttävää on. Strelli? Oho, ei oo varma. Ei näköjään oo Strelli. No sit saat valita jonkun vaikka range. Jep. Ota range. Mikä on map player count upgrade? Joku se on mapissa, joku passi. No varma muuta. No saat päättää jonkun tommosen, kun mä otin tosta rentin, niin saat ottaa vaikka rangen tosta. Jep. Mä en edes oikeastaan oo täällä oikeastaan. Kaikki meni. Jep. Naps. Nyt on ainakin varaa. Niin. Joku on lähti ekan roundin, mut ei siinä mitään. Niin. Ei siinä mitään, sen saatiin ainakin. Oho! Mitäs tää? Täällä on varastohuonekin. Mä luulin, että tää on se shippi tai rekka, mikä palli onkaan. Mutta ei ookaan. Täällä ei vissi oo mitään paitsi omaa silmää. Saiks sä? Eiku Snoop Dogg. Nää venaa sua. Ai joo. Anni. Tääks mä en halua venä? Kiitti! Let's go! No niin. Siitä health upgradeit. Siitä lähettiin. Upgrades, Oh, yes. health speed. Let's get it. Let's get at it! Let's get at it! Me otettiin 2 naa. Niin. Kuka set käyttämistä? Eiku ai niin! Eikö niin set käyt? No nyt Niinpä. on ainakin. Nyt on. Voidaan käyttää jätkää vähän se. Jep. Vois noin jotkut plänää vai jonnekin. Tai noin niin. Tai no joo. Toivottavasti me ei vaan ite astuta niin päälle sit niinku. Kato. 2,5. Oi vitsi mitä ärsyttävää. Viedään suoraan vaine. Se on tässä. Naps. Vitsit. Me ollaan niin paskoja. Me ollaan niin paskoja. Me ollaan niin paskoja. Vielä mitään täällä on vähän lokkereet ympäriinsä. Naps. Ei näytä olevan mitään paitsi koiran paskaa ja ilmaa. Oho. Tästä pystyy avaamaan lokiaisen. Tuosta pystyy avaamaan. Oho! Siellä löytyy fingerringi. Naps. 3 tontun perse. Oho! Vitsi mitä ärsyttävää. Kone, kato siitä. 3 tonnin NASA PC. Oisko niin miten me tehtäis niinku tää mainihomma? Miten me niinku... Otetaanko me vaan toi koko kärry ja kaikki tuolta messakko? No, otetaanko vaikka? Okei. Let's go. Menoks. No täällä on itse asiassa 1 huone. Oho. Tässä alussa. Onks täällä mitään? Ei täällä oo yhtään mitään. Yes. No mahtavaa. Täälläkin on huone. Mennäänkö sinne vaan? Naps. Eikö tässä ollut mitään? Ei ainakaan härmi. Kato. Tässä on 11 No, tonnin perse. voi vitsi, kun me ollaan niin huonossa. Huonoa tuuria löytyy niin paljon. Iso skeleton löytyy. Mä vaan väistin sen laaserin. Onneksi. Ei, tonni meni. Ei perse. On sun tää, mä tiedän. Mennään vielä. Sua, sä voit vaan... Joo. Sä voit hyppäsee se yli, kun se potkaisee sua. Okei. Lätit.
Mahtavaa! Hyvinhän tää meni. Ja mä edes pysty hyppää. Mit? Mut ei oo kohta enää, kun ollaan tää tehty. Eikö niin? Oh! Mikä toi oli? Oh! Mitä? Mitä mä löysin tolleen? Mitä hitsiä? Pitäisikö noin tossa pikkuhiljaa sitten kun tulee uusi mikkikin, niin rupee kokeilemaan striimailuakin sitten. Sit muuten Twitchi olisi kyllä repo ihan kiva. Ois. Twitchi olisi ihan kiva. Jutella vähän jengin kanssa, jengiläisten kanssa siellä. Niin, Moottoripyöräjengiläisten kanssa. Jep, yhden pellen kanssa, botin kanssa. Siitä ei, mulla tonne voi Eiku on niin. Ei se mitään. 2,5 Virheitä tontua. sattuu ja virheistä oppii. On niinku tällainen, mikä tää on se Harry Potterista. Skuuli. Niin. Tähän mennään niinku. Tylypaska. Mä löysin 500, 600, joo. Mitä mä just kuulin? Growling. Tää eka rundi on aina nopee ja helppo. Oh. Siinä on. Kato. No Justiis. just näin se. Justiis. Sinne lähti. Siis sinne lähti. No, sinne lähti. Siis sinne lähti. Miks täällä ei oo mitään? Niin. Täällä on plate. Täydellistä. Eikö siis ihan paskaa? Oho. Ups. Löytyi kolli. Löysin kallon. Naps. Kohta rikon tän perseen. En mä ainakaan rikkonut 3 tonnin plate äsken. Sellaista välillä käy. Tässä pelissä menee kaikki helposti rikki. Rikki. Jep. Vähän niinku prick. Such a prick. Jep. Melkein, se on muuten sopii melkein tuohon. Rikki, se on muuten oikeesti hyvä. Rimmaa. Nox. Niin. Jukki on tullut mettolle. Oho, Pelle siellä. Paljastelija. Kannattaa klikkaa. Ja sit jos siihen koskee, niin sit täällä on tappaja. 10 tonnin perse. Häh? Täällä on 10 tonnin nanni. Mä oikein kuule. Hei, kato, täällä oli apina. Oota, mä käyn viemässä apinan nopea. No en käykään sitten. Täältä tullaan. Hei, Dukki, mene veke. Sun pelleilys ei kiinnosta. 6 tonnia. Aha! Jätkä Ei haluun se ottaa vähän damagea. Jep. Dukki on hiljaa. Niin just lähde vetää siitä. Kun nää täältä näin se on helpoin. Tuollakin oli. Ei se ottanut. Niin, mä en tiedä. Mä en näe mitään, niin en mä. Oitais ohjaa mua. Ota verran päästi irti. Noniin, ottaa uudesta. Noniin, naps. Sinne meni. Sinne meni! Ai. Siinä on kartti edessä. No niin, ja se ei tuu sit vieläkään. Noniin. Oota. Noniin. Se on siinä. Vitsi mitä ärsyttävää. Sinne meni 5 tonnia, mutta ei se mitään. Mä jään tähän. Naps. No en oikeesti. Haha. Ei yhtään. Voi. Ja nytkin osoittelee jotain alusta. Ei ku kassaa. Ja jotain. Joo, Niin. ketä ei kiinnosta Penikka. pelleilys. Penikka. Tässä nää chiikaillaan. Ei me ehkä tarvita mitään upgradea. Oho! Me voitais ottaa. Jep. Oho! Se tuo. Ui, mä oon 25 HP nyt, GG. Shockwave grenade, tää on pakko perseettä. Ei justiinsa kun oli menossa.
Shockwave, lähde vetää. Ei mulla ainakaan 1 HP. Älä mene sinne, sä kuolet. Jep! Ei mulla 100 HP. Ai Ei. vitsi kun oikeesti. Ai vitsi kun oikeesti. Ai niin tästä. Eikö ei me tarvitais? Me ollaan pellejä. Hetman Manor. Tää on joku hyvä mesta. Tosta noin maini. Tästä näin Grenani. Näydellistä. Naps. Ai niin tää on tää. Ai niin tää on tää. Ai niin tää on Outside. tää. Outside. Joo tää on tää. Mä muistan. Remember. Kato. 3 tonnia 500 laiva. 3 tonnia 500 laiva. Naps. Tuollakin on pellä. Tässä maassa vaan 5. Ei kunhan sä heitit tän tänne. Ai minkä? Jonkun tollasen sormuksen tai jonkun tollasen tonne puskan taakse. Eiku, en mä seikään. Mitä ihmettä? Kirjoja pari kappaletta. Kirjoja Todella. pari kappaletta. Kirjoja Seifi. pari kappaletta. Siellä ei oo Ei mitään. oo Ui, mitään. oi, sinne meni pellät. No niin, ja sinne meni Oho. nekin pellät sitten. Oho. Oho. Ups. Mites tässä näin kävi? Niinpä. Onks korvaa kutittu? Täällä on paljon kaappeja, mutta ei oo, koska näitä ei pysty avaa kaikkia. Nyt on 1500 pelle. Ota. Nyt pitää muuten viedä. Täällä on muuta. Mä löysin pellä. Mitä? Täällä on 3 näitä dukkeja. What the fluple? 4 muuten, Just by the way. 4, nyt on 4 dukki. 4. Jep. Jos se 2 lisää. Eikö siinä on 4? Eiku, näitä. Mulla oli sinne timantteja luullut. Vitsi, mulla on silmät. Veitsi. Ei ku champagnepullo. Tossa yhdessä päällä. Missä? Just, Eiku tässä on palli. Just se. Vetästi. Vetää näin, nops irti. Nyt kun mä vähän mietin, niin mä sanoin, että meillä on paljon enemmän kuin me tarvitaan. Joten me lähdetään nyt viemään kamat perseeseen. Pelle on mun edessä vaan. Lähde veke. Kuka ei kaipaa sun lentelyös? Se on hienoa, että sä osaat lentää, mutta ketä ei kiinnosta. Hei muuten nää voi kuolla siihen, kun me laitan... Niin, totta. Mennään siihen eteen, niin ne kaikki menee siihen. Joo. Kato. Jää siihen. Venä. Jep. Sitten ihan vikasekunnilla. Ui mitsi, mitä Ei. pellejä! Siitä tuli, jep. Ne naatit ja kaikki. Tois niinku Pitäisikö ärsyttävää, me jos tois räyttää- real lifeissa tälleen rahaa. No niin. Pitäisikö me räyttää ne pienet homot naatilla? Niinpä muuten, pellet voitas. Mä just huomasin, että mulla on silmät. Aloja, pellet siellä, kato, mitä pellet. Mulla on grenade. Ei, tulkaa Ops. tänne, vitsin pellet. Tänne, tuu tänne ne. Ne on tässä... Ne on mun luona. Noniin, oota, mä tiputa. Kuoliko pelle? Tää niistä ei räjähdä. Noniin, yes. Noniin. Ei kun kierrä se ohi. Kierrä se ohi muuten. Oli. Kierrä se ohi. Noniin ja pellet läht. Venataaks dulluu, et tulee ne. Et tulee ne. Täällä on se, oi mitä? Varo, kato. Kato. Pelle. Okei, pistä se ehkä nyt takas äkkiä tohon. Kannattaa pistää se Se on se oli 7 tonnia, nyt se on... Älä, varo. Älä. No niin. Noniin. Nyt on naan. 7 tonnia. Voi. No siitä sitten Ja oppii missä sitten se juu. on? Venas. Katsotaanko tuleeks ningit tuolta vielä. Mitäs? 7 tonttua. No vitsi kun on ärsyttävää. Tää meni pilalle. Varo! Tää meni Varo! tästä. Varo! Joo, toi meni vähän. Oho. Vähän liian nopeasti veti. Ovena. Oli jo kaukana sit. Karkuun! Mikä tuo ääni on? Se meni Kuulet? TV.
Eiku A. Joo. No niin, ja tietysti te tuut sieltä. Niin. Mutta kai tekee. No hei, onpa kiva. Pellet. Suokille. Te ootte ansainnut Pelle-mitallin. Kutsunut teitä. Aival! Mitä? Silmä! Silmä! Ei mun kun ääni kuulosta oudolle nyt. Ei se kuulosta. Ei se kuulosta miltään. Se ei kuulosta miltään nyt niinku. Mä otan damagea vaan tässä koko ajan. Ääni ei kuulosta miltään, ääni ei kuulosta miltään, ääni ei kuulosta miltään. Okei, mä pääsin pois sieltä, kun mun pitää... Noniin. Dugit, te ootte penikoita. Eikö teillä pitäisi olla Muuten me ei ole nähty nukkumassa jo? monsteri ollenkaan. Niinpä Onks se- muuten, onks se paitsi vaan dukit. Häh? Niin, täällä on monta dukkia, meinaankohan se jotain, että se on se monsteri. Jep, ja meillä jäi health packetkin. Jep. Oho, mä jäin tänne. Moro! Oliks se Shop, service station. Nice. Shop. Oli meillä 25 tonnia. Se on ihan ok määrä, me oltais saatu paljon enemmän, jos meidän perse olisi ollut sudissa. Kato! Kato mikä tässä on valuable tracker. Valuable tracker. Strength upgrade. Otetaan Oho. molemmille. Otetaan siitä, joo, siitä pystyy ottaa niinku sitä rent upgradeja. Mitä? Me ei tarvita. Siis tää on ihan hirveetä kusetusta. Mä niinku paskaa söis. Otaks tän maini? Nami. Oisko mitä? Standard. Oho, niinpä. Laps. Ja sitten kamat on käytetty. En mä nyt oikeesti halunnut! Eikö niin, onks meillä muuten aika paljon vielä niitä jäljellä? Vai onko? Meillä ei oo yhtäkään. Okei, no sitten. Meillä ei oo yhtäkään. Joo, menit kiinni, extracting. Nice. Toi on hieno juttu, Ymmärretty on. mut meitä ei kiinnosta. Joo, Loading. tämähän on ollut ihan hyvä homma. Eikä mä ota Stren Abbey, ei. Ei me otet tästä näin. Vitsit. Lähti. Voi vitsit meidän kaa. Miksi se ei muuten pysty ottaa inviin mitään tavaraa? Niinku voisiko ottaa inventoriin. Vähän niinku makaronia söis. Perseessä. Niin. Eiku Venaas. Eiku niinpä muuten! Pystyy! Niin! Just tajusin. Niin muuten, kun tuossa on... Miten pystyy? Holdaat sitä ja sit klikkaat 1, 2 tai 3. Huh! Nyt mulla on naatti. Ja tää. Okei, nyt mä otin Itse naati. mun invest. Siinä. Onks sulki heltti nyt? Ohka. Onks mitään mikä jäi? Mulla on 3. tila. Onks Ei mitään pellet. mikä jäi? Pelle. Kato Pelle. Ei jää. Mitä nyt? Me ollaan vaikka kannettu noita aina tuolla kärryssä, kun me ollaan oltu idiootteja. No, Meillä on kaikenlaista sitä oppii tässä matkalla. Kaikkea oppii. No niin, voi vitsi, mä oon idiootti, kun joku tuhoaa mua. Puukki. Huh, Idiootti puukkari. 65 HP. Ei se mitään, persekki on 60. Sieltä tullaan. Miten se Mä oon kuollut. Mihin se meni? Kuoliks se? En mä Se tiedä. kuoli. Mä tapoin se. Millä? Tuolla naatilla. Eiköhän se heitit naati. Se droppas tänne. No niin. Let's go. Vitsi, Mä tapoin se. Näet sä mitä mä näen? mä näen sen boksin. Tuppas Oi. 23 tonttua. Eikö nyt meillä on strength upgrade? Oh, niinpä. Noniin. Vie ihan loppuun asti. Varovasti. Joo, Vitsi kun mä en tiedä niinku mihin tää nyt... Mennään, Pistä alas. mennään vaan. Noin. Eiku vaan. Varo. Mä otan tän kartin pois. Naps. Sit let's go. Ylöspäin. Tai sitä loppukelle. Missä se on? Suoraan takkipäin. Eikö tässähän se on? Voi vitsi mitä ärsyttävää. Oi. Easy. Ekalla. Jep, yhdellä kamalla. Yhdellä Ei kannata perseellä. ton strengthillä. Jep. Me saadaan Vitsi ton miten lisää ärsyttävää. lisää. Tää on huono. Pelle. Krokotiili. Mennään etti toinen Kato mäppiistä välillä.
Kato mäppiä vielä. Kato Se mäppiä vielä. mapissa myös jos me ollaan käyty niinku joku huone, se mapissa näkyy niinku keltaisella ne. Jätkä vaan tiputti sen. Mä deactivasin sen. Mennään. No se meni tänne. Hänen 2 tonni. Nois. Tää menee hyvin. Ei feilata enää. Vedetään tää rundi loppuun asti täysillä. Ai jaa, paljon kartissa. 15 keilaa. Siellä oli ne alieni. Mä en tiedä mitä tuo tekee. Vittu se vaan tulee. Laita kartti siis. Itse alien idiootti. Jos se tulee tänne näin, niin mä laitan expose mine. Ei se tuu. Tuleeks? Mitä se tekee? Itse mikä pelle. Hei, pelle, tule! Hei, tule! Alieni! Alieni! Tyhmä Idiootti. Oot se pelle? Tyhmä, tulee! Mä asun selän takas. Se kuuli sut. Idiootti, tule! Pelle! Tule! Se tulee! Let's go! Let's go! Neljä Let's go! tonni. Tää menee täydellisesti, let's go! Jätkä vaan lensi. Oi vitsi mikä pelle toi alien. Haluatko sä pitää karttia hetken? Ei sitten, mä voin pitää. Meillä on 3 tarpeeksi! tonnia. Voi vitsi! Voi vitsi, mä oon... Taas 3 tonttu. Oi se tippu! Noniin ja meni rikki. No. Varovasti Ei. pitää laittaa sinne. Eihän tätä sukuuttaa, tää korvaa se. Jep. Se korvaa sen siitä. Täällä takana on No mesta. itseasiassa tää korvaa. Tää korvaa. Oho, jos mä en pidät tätä varovaisesti. Jep. Silleen hyvään paikkaan, että se ei niinku rupee valuu sitä. Kato, vielä. Päästä se sit kun se alkaa, jos se alkaa tippua. Noniin, täydellisesti. Naps. Mä käyn Käydään täällä täällä. tsekkaa. Täällä on ulkomesta venaa. Jätä kartti siihen. Tuu tänne! 11 tonnia. 11 tonnia. Mä löysin sen uuden paikan. 11 tonnia löytyi. Käy hakee, se on iso. Joo, mä löysin sen uuden paikan sit. Nois. Me saadaan 30 tonnia tästä. Okei. Niinku yhtä. Varo. Eikö itse asiassa mä saan tää yksi? Ota ihan varmuudeksi molemmat. Ok. Se on niinku 2 strength upgradea käytetään samaan Jep. aikaan. Oho, Oho, siinä on pelle takana. onko se ovi missä? Sinne. Se on vielä mä voin viedä. Vaikka tosta, no sinne. Paina nappi, Mä paina kävin nappi. oikein. Jep. Paina nappi sun mestas. Paina vaan nappi, sä voit päästä irti. Naps. Se ei ota naps. Mut ei laita karttia vielä, ota kaikki mitä löydetään vielä. Ok. Ota noin nomeja. Kutu. No, Oho. Ovi meni passiksi. Vittu. Ui. Tuli vaan mun naameita. Tonttuja. odotti tolkista Nyt täällä on kirjaimellisesti tonttuja täällä. Ota, ei laita vielä. Joo, Ota vielä. mä vien sen eteen vaan. Paremmin kuin täydellisesti. On mä 1000 nomeja. Varu! Mä tuhoan ne pellet. Kyllä ne hyökkätään kimppuun. Jep. Vitsi mitä ääliöitä. Ei tollasit kuulu olla täällä. Oisko nytte? Lähetäänkö vaan nytte? Ok. Joo, tossa. Laita kartti silleen. Toivottavasti nyt ei mene Koira rikki nice. tuohon. 43 keilaa. Mitä? Me ollaan maailman parhaat tässä pelissä. Meitä parempia ei oo. Ja plus... Joku on vetänyt 100 miljoonaa Meillä on 20... Meillä on se 20. Niin onkin, sit on niin se onkin. Meillä on yli 60 Kato. tonnia. Meillä on yli 60 tonnia. 70 tonnia. Mm. 67. Ei yhtään. Se tulee se monta. Teri tuolta. Kato pelle. Tuleeko? Frogin tulee. Joo, Frogin tuossa.
Frogi! Voidaan vaan juosta se ohi, koska toi on se, joka ottaa ne... Joo, haista paskaa. Auto. Ei me voida kuolla nytte! Juokse! Ei me voida kuolla nytte! Mene! Mä oon kuollut! Mä oon 5 HP. Mä olin 5 HP! Mä olin 5 HP! Miten me selvittiin tosta? Mä droppasin mun medkitin vielä, mutta ei se haittaa, kun meillä on 70 tonnia. Mä otin sun medkitin, mä selvisin sen takia. Mä yritin vetää sitä, mutta kuolin. 5 HP jäi. Miten mä en kuollut? Mä oon silmäperse. Kato Zero Gravity. Kato. Aha. Oi vitsi. No niin. Jep. Tämä. Joo, tässä pitäisi kyllä valitettavasti tässä nyt niinku vetää niinku loppu tälle videolle, koska ensinnäkin huomenna opiskelua, menoja, pakollisia menoja. Kello rupee olee jo 1. Sitä se rupee olee. Joten se tarkoittaa, että meidän pitäisi niinku pikkuhiljaa pistää pausselle. Ja jatkaa ensi kerralla. Ja vois jopa ensi kerralla melkein vetää striiminkin. Se kuulostaa hyvälle idealle. No ei kun paska idea. No niin. Kyllä. Moikka! Moro.